Hyvää iltapäivää kaikille. Olen Aino ja yhdet kasvot digitoimiston postilaatikon takana. Meitä on siellä tosin muitakin. Luodaan pikainen silmäys tähän digikompassiin, mutta ei oteta tähän liikaa aikaa siltä työpajatyöskentelyltä, jota on kohta sitten myöhemmin luvassa. Mennään eli heti kattoon ensimmäistä varsinaista diaa sinne. Ja Suomen digitaalinen kompassi tosiaan perustuu, niin kuin varmaan monelle teistä tuttua on, Euroopan digitaalinen vuosikymmen aloitteeseen, mikä on viime keväänä tullut tuolta EU:sta, ja se tosiaan haluaa valjastaa digitalisaation yritysten ja kansalaisten palvelukseen ja digitalisaation edistämiseen ja totta kai sitten hiilineutraali Eurooppa 2050 tavoitteen toteuttamiseen. Suomi haluaa olla ensimmäinen jäsenmaa, joka laatii kansallisen kompassinsa tästä. Se on meille tärkeää, koska me halutaan tietysti päästä paaluttamaan sitä keskustelua, tuoda sinne meille tärkeitä teemoja. Ja toki kansallisesti sitten tämä kompassin merkitys on meille tosi oleellinen, koska me halutaan muodostaa digitalisaatiosta nyt meille kokonaiskuvaa ja tilannekuvaa. Ja niin kuin tiedätte, että digitalisaatio leikkaa kaikki meidän elämän osa-alueet, niin halutaan myös niitä keskinäisiä riippuvuuksia tunnistaa täältä, kun lähdetään tätä digitalisaatiota edistämään, jotta me estetään erilaisten pullonkaulojen syntyminen ja päästään sujuvasti eteenpäin. Digikompassiimme tuodaan meidän kansallinen visio 2030 ja tavoitteet sitten ja nämä tavoitteet jokaisen neljän kärjen osaaminen, infrastruktuuri, yritykset ja julkiset palvelut sitten tänne alle. Kurkataan eli pikkusen meidän EU-kompassista koottuja asioita siellä seuraavalla dialla. Eli tässä on EU:n digikompassista nostettuja tavoitteita. En mene näihin tarkemmin, te voitte myöhemmin katsoa näitä dioja tarkemmin sitten ja noita tavoitteita, mutta nämä tosiaan on pohjana nyt sille meidän kansallisen kompassin luomiselle sillä tavalla, että me voidaan sisällyttää nämä EU-tavoitteet meidän kompassiin sellaisenaan tai sitten luoda niistä kansallinen tulkinta silloin, kun meille tarkoituksenmukaista on, jos se tavoite ei jotenkin meitä palvele tai sen kunnianhimon taso esimerkiksi ei ole Suomelle riittävä, koska niin kuin tiedätte, niin me ollaan monessa asiassa tietysti digitalisaation suhteen EU:ssa edelläkävijä maita. Ja tämän esimerkiksi, jos nyt ajattelee infrakärkeä, niin halutaan tuoda varmaan tätä pehmeää infraa, datan käytön, tunnistautumisen, luottamuksen ratkaisuja ja datataloutta tuolla, mikä ei ehkä niin paljon tuossa EU-kompassissa näy. Mutta sitten eli kurkataan seuraavaan diaan, missä näkyy nämä meidän kansalliset teemat sitten vielä paremmin. Eli tälle dialle on koottu nyt tässä digikompassin valmistelussa tunnistettuja teemoja. Ja näiden päälle ruvetaan nyt sitten tätä varsinaista kompassiluonnosta tässä yhdessä rakentamaan. Ja monet näistä teemoista, mitä tähän on tunnistettu, niin perustuu sille hyvälle ja laaja-alaiselle valmistelulle, mitä me ollaan yhdessä monien teistäkin kanssa varmasti tehty erilaisten selvitysten, työryhmien, selontekojen, raporttien ja muiden muodossa. Ja sieltä on nyt tehty näitä nostoja, mitä me tänään päästään sitten yhdessä vielä priorisoimaan ja täydentämään ja pääsette niitä kommentoimaan. Ja hieno juttu, että olette täällä mukana tekemässä tätä kompassia ja saatte antaa tähän ja annamme tähän yhdessä panosta. Sitten katsotaan Nelli nopeasti noita periaatteita vielä pikkuinen vilkaisu, eli meidän digikompassi rakentuu seuraaville arvoille ja periaatteille, eli sosiaalinen ja taloudellinen ekologinen kestävyys on tietysti tässä kulmakivinä, ja sitten tämä niin sanottu digivihreä tai kaksoissiirtymä, eli miten digitalisaatiolla pystytään nostamaan meidän tuottavuutta, meidän kilpailukykyä, luomaan uutta liiketoimintaa, mutta toisaalta samaan aikaan parempia digitaalisia palveluita ja samaan aikaan sitten näitä ympäristöasioita huomioiden ja digitalisaatiota käyttää hyväksi siinä kohti hiilineutraalia yhteiskuntaa siirryttäessä. Meidän vahvuus Suomessa on luottamus ja sen päälle rakentuvat asiat.
Toki digitaalinen yhdenvertaisuus, osallisuus on erittäin tärkeitä teemoja. Tänne menee alle sekä osaamiseen liittyviä asioita, että saavutettavuuteen, esteettömyyteen ja niin edelleen. Ja reilu ja vastuullinen datan hyödyntäminen on tietysti tässä infrakärjen osalta ihan johtava juttu. Sitten voidaankin Nelli siirtyä seuraavaan. Kurkataan ihan nopeasti tätä digikompassille luonnosteltua rakennetta. Eli tietysti meillä on visio, joka kokoaa tämän kompassin kaikki neljä kärkeä yhteen. Ja näiden kärkien alle per kärki me tuodaan sitten 3-5 tämmöistä vaikuttavuustavoitetta, joilla tavoitellaan sitä strategisen tason muutosta ja sen eteenpäin viemistä. Niiden alle tulee tulostavoitteet, jotka toteuttaa tätä vaikuttavuustavoitteita. Ja sitten oleellista tietysti, että me pystytään tätä seuraamaan, joten oikeat mittarit, niiden tunnistaminen tai rakentaminen ja sen tietopohjan miettiminen, että onko meillä oikeista asioista oikeanlaista tietoa saatavilla, jotta me tiedetään, ollaanko menossa kohti tavoitteita. No, kaikki tiedetään, että muutokset syntyy toimenpiteillä arjessa ja sit näiden toimenpiteiden osalta on erityisen tärkeää tunnistaa prioriteetteja, aika kriittisiä asioita, jotta vältetään pullonkaulat ja toisaalta tunnistetaan ne jo edelläkin mainitut ristiinkytkennät. Ja tässä on sitten tietysti EU-kompassitavoitteiden osalta vuosittainen raportointi komissiolle, mutta myös siis tietysti kansallisesti haluamme tätä meidän kehitystä tässä tiiviisti seurata. Mennään Nelli eteenpäin ja kurkataan sitten vähän tähän meidän koordinaatioon täällä. Eli niin kuin Laura Eero tuossa avauksessa jo mainitsi, niin meillä on ministeriryhmä digidata ja julkisten palvelujen kehittämiseksi. Ja tämä ministeriryhmä sitten ohjaa tämän digikompassin valmistelua ja linjaa sitä, toki myös muita digitalisaatioon ja julkisten palvelujen kehittämiseen liittyviä asioita. Sitten meillä on digitoimisto, joka on virtuaalinen toimisto. Se ylläpitää Suomen digitalisaation tilannekuvaa, rakentaa hankesalkkua, mistä me saataisiin kokonaiskuva meidän digitalisaation edistämisen hankkeista. Ja tämä on tosiaan virtuaalitoimisto, tämä on pysyvä, mutta että eri ministeriöistä on sitten tänne valmistelijoita nimetty digitoimiston käyttöön. Digikompassi on tietysti erittäin tärkeä nyt tämän digitoimiston hankkeista ja tosiaan sinne sitten tuolta hankesalkusta voidaan myös sitten digitoimiston hankesalkusta sisällyttää näitä tärkeimpiä hankkeita. Ja tämä tehdään ministeriöiden välisessä valtioneuvoston tiivissä yhteistyössä ja sitten tiivissä yhteistyössä sidosryhmien kanssa ja tarkoituksena edetä tietysti kohti yhteistä tahtotilaa. Sitten Nelli, seuraavaan. Kiitos. Niin tässä haluan oikeastaan toivottaa teidät tervetulleeksi. Digitalisaatio on meidän kaikkien yhteinen asia. Se on elämän kaikilla osa-alueilla ja siksi on ihan mahtavaa, että meillä on täällä tosi laajaa edustusta tänäänkin ja päästään yhdessä laatimaan tätä meidän digikompassia. Tervetuloa mun puolesta kaikille. Kiitokset. Eli aihe tosiaan liittyy datatalouteen ja yleensäkin niin kuin ICT-sektorin ilmastovaikutuksiin, joita viime aikoina jonkin verran on tässä tutkittu. Mä lähtisin tällaisesta ajatuksesta liikenteeseen, mikä tuli eräissä vanhoissa slaideissa mulla vastaan, kun niitä katselin vuodelta 1979, jolloin IBM erässä tilaisuudessa niin kuin totesin sillä tavalla, että tietokonetta ei voida koskaan saattaa päätöksistään vastuuseen, joten tietokone ei saa koskaan tehdä päätöksiä. Ja mun mielestä niin kuin tämä periaate tavallaan niin kuin pitää tälläkin hetkellä niin kuin tosi hyvin paikkansa, mutta mä ehkä kuitenkin niin kuin sanoisin siitä sillä tavalla, että kyse ei ehkä ole niin kuin kuitenkaan siitä, että emme voi käyttää tietokoneita auttamaan meitä tekemään päätöksiä, vaan emme voi antaa vastuuta
tällaisten päätöksen tekemisestä tietokoneille tai muille vastaaville työkaluille, vaan meidän on pikemminkin aina tunnistettava ihmisiä, yrityksiä, joilla on todellinen toimeenpanovalta näiden päätöksien osalta. Luotettavuuden sekä riskienhallintaan ja yleisesti niin kuin johtamisten liittyvillä kriteereillä määritellään nyt ja tulevaisuudessa hyvinkin pitkälle se, miten tietokoneiden käytön laajuus erilaisissa sovelluksissa ja käyttötarkoituksissa toteutuu. Seuraava. Jos mietitään taas sitten käyttötarkoitusta ja lainsäädäntöä samassa yhteydessä, niin mä itse näen, että hyvin pitkälle aina se käyttötarkoitus, missä me käytetään tuotetta ja palvelua, se käyttötarkoitus, missä me käytetään dataa, missä me käytetään ohjelmistoja, tietokoneita, tulevaisuudessa niin kuin laajempia tietotekniikkaa sisältäviä niin kuin järjestelmiä, käyttötarkoitus määrittelee edelleen, niin kuin se on määritellyt hyvin pitkälle historiassakin, sen lainsäädännön käytänteen, miten asioita voidaan niin käyttää. Verifiointi, validiointi ovat menetelmiä, joilla varmistetaan, että tuotepalvelu, data, ohjelmisto, tietokone tai järjestelmä täyttää sille asetutet vaatimukset ja että se sopii siihen aiottuun käyttötarkoitukseen ja lainsäädäntöön. Nämä ovat tärkeä osa yritysten tuotteiden ja palveluiden laadunhallintaa. Esimerkiksi niin datan anonymisointi aiheuttaa merkittäviä ponnistuksia yrityksille liittyen datan jakamisen käytänteihin eri käyttötarkoitusten välillä. Mutta näin on ollut hyvin pitkään. Käyttötarkoitus määrittää sen, mitä lakia, minkälaisia käytänteitä laadunvarmistuksen osalta yrityksissä käytetään. Ja aika pitkälle nämä prinsiipit edelleen tulee jatkumaan. Puhutaan me sitten niin kuin mistä tahansa uuden tyyppisistä hypeteknologioista kuin lohkoketjut tai tekoäly. Seuraava. Nostaisin yhden asian liittyen niin kuin datatalouteen ja ilmastoon. Ja tämä hyvin pitkälle liittyy siihen, että me tunnistetaan tänä päivänä hyvin tuotteiden alkuperä. Me tunnistetaan hyvin esimerkiksi ruoan alkuperä. Mutta jostain syystä käytännössä katsoen tuotteisiin kohdistuneet tai ruokaan kohdistuneeksi alkuperävaatimukset ei ole muuttuneet meillä vaatimuksiksi digitaalisten palveluiden osalta. Esimerkiksi elintarvikkeiden pakkausmerkintäsäädökset edellyttävät, että pakkauksissa ilmoitetaan valmistajan, pakkaajan tai EU:ssa toimivan myyjän nimi ja osoite. Lisäksi on ilmoitettava tarkemmat tiedot elintarvikkeen alkuperämaista. Miksei näitä samoja käytänteitä voisi noudattaa myöskin digitaalisten palveluiden osalta, jotta ymmärretään laajempia ilmastovaikutuksia, mihinkä datatalous meitä vie. Kiitoksia. Kiitos. Mä oon tosiaan Liisa Lundström ja tulen Suomen tunnistautumisosuuskunnasta. Tässä oli tämmöinen pieni firma nimivirhe aluksi, mutta ei se mitään. Mä tuun myöskin Mediametrics Finlandista, että mä toimin molemmissa paikoissa toimitusjohtajana. Nämä on tällaisia, voisi sanoa, ekosysteemityyppisiä toimijoita. Mediametricsin omistaa 4 suurta mediayhtiötä, joten osaltaan pystyn puhumaan myös media-alan äänellä. Ja Suomen tunnistautumisosuuskunta taas on vasta perustettu avoin osuuskunta, joka tuo markkinoille avoimen kansallisen tunnistautumisratkaisun. Ja siihen toivotan teidät kaikki tervetulleeksi mukaan. Tästä on ensi viikolla soft launch-tilaisuus ja mielelläni kerron tarkemminkin tästä silloin sitten vähän pidemmän ajan puitteissa kuin 4 minuuttia. Mun
tausta on muutenkin yrityspuolelta, julkiselta puolelta, kokemusta lähinnä joskus 400 sitten valtuustohommista, mutta me ollaan yritetty tätä kehittäessä miettiä kaikkia toimijoita. Eli vaikka tämä on yritysvetoisesti toteutettu ratkaisu, niin meidän tavoitteena on saada tämä käyttöön ihan koko Suomessa sekä julkisella sektorilla, kolmannella sektorilla että sitten yrityskentässä. Mutta mennään itse asiaan, eli miksi olemme luomassa yhteistä ratkaisua. Tämän päivän digitaalinen maailma vaatii semmoisen verkostomaisen pohjan toiminnalle, ja sen takia yksittäisen yrityksen tekemä tunnistautumisratkaisu toimii siinä heikosti. Ja itse tunnistaminen ei ole oikeastaan kenellekään enää liiketoimintaa, vaan sen tulisi olla mahdollista, ja joka parantaa suomalaisten yritysten digitaalista kilpailukykyä ja nopeuttaa kansallista datatalouden kehitystä. Meillä on tarve tällaisille ratkaisuille nopeasti, ja siksi yritykset ovat olleet tässä aktiivisia ja lanseeraamassa tämän ratkaisun nyt markkinoille, koska me halutaan semmoinen, jolla pystyy yrityksille helpolla ja matalariskisellä tavalla ottamaan käyttöön yhteisen alustan, jonka käyttökustannukset on edullisia. Mutta samaan aikaan me tiedetään, että tällaisen ratkaisun käyttöönotto on hyödyllinen vasta, jos markkina, kuluttajat, kaikki ihmiset ottaa sen käyttöön, ja ne ottaa sen käyttöön vain, jos se on hyödyllinen, eli toimii mahdollisimman monessa paikassa, ne kokee sen arjessa käytännölliseksi ja helpoksi. Joten tämän haasteen edessä, jos otat seuraavan dian, meille tarjoitiin tämmöinen klassinen elefantin syömisen haaste, eli mietittiin, miten me vastataan kaikkiin näihin haasteisiin, mitä ollaan tunnistettu ja nähty, ja ajattelin, mä kerron teille siitä lyhyesti, kun uskon, että se hyödyttää tätä Digikompassin suunnittelua ja siinä etenemistä, mitä olemme oppineet tästä tunnistautumisen hankkeesta tähän mennessä. Eli pelaa vielä vähän alaspäin. Miten se elefantti syödään? Se syödään tietenkin pala kerrallaan, ja me lähdettiin tunnistamaan asioita. Meidän nykytila tunnistautumisessa on se, että heikon osalta on heikko nykytila. Tunnistautumispalvelu on hyvin pirstaloitunutta, jokaisella yrityksellä on omansa, ihmisillä on miljoonat salasanat. Me tutkittiin kuluttajien kokemusta tunnistautumisesta, ja siellä on kaksi asiaa. Se on, koetaan hankalaksi muistaa, ja sitten toisaalta tämä luottamus siihen, että onko datakauppatavaraa, mihin sitä käytetään, niin siinä on iso parantamisen paikka, käytön esteen poistaminen. Taas kallilla, anteeksi, tuolla vahvalla puolella, meillä on tällä hetkellä hyvinkin käytettyjä palveluita, pakkohan niitä on käyttää. Ne on kuitenkin monta kertaa yrityksille aika kalliita, koska ne ovat transaktiopohjaisesti velotettuja. Ja sitten toisaalta ne on valikoivia kuluttajien kannalta, koska ne edellyttää aina sen palveluntarjoajan asiakkuutta. Näihin haasteisiin, kiitos seuraava dia, oli vireillä kaksi hanketta. Toinen oli niin kutsuttu media-avainhanke, joka oli mediatoimialan hanke, jossa pyrittiin luomaan nimenomaan heikkoon tunnistautumiseen ratkaisuja, lisäämään median kirjautunutta käyttöä, niin että asiakkuudet pysyisi omissa näpeissä. Ja toisaalta sisu-ID-hanke, jossa hyvin laajakirjoisesti tunnistettiin tarvetta erilaisille tunnistautumisratkaisuille. Ja noin vuosi sitten nämä kaksi hanketta löysivät toisensa, ja sitten vasta alkoi tapahtua. Eli toisin sanoen me löydettiin edellytykset tuoda markkinoille palvelut, me löydettiin sille rahoitusmalli, me löydettiin sille toteutusmalli, ja siitä seuraavalla dialla. Eli me tunnistettiin yhteiset vaatimukset, pitää olla hyvin ketterä, hyvin helppo käyttöönotto yrityksissä, ja hyvin vahvasti luottamusta herättävä helppo käytettävyys kuluttajille. Mitä meidän kynnykset oli, että yli piti päästä seuraavalla dialla? Kynnyksinä oli se, että tällaiselle hankkeelle, kun tämä ei ole bisnestä, niin toteuttajan löytäminen on haastavaa. Käytännössä me tarvittiin yleishyödyllinen toimija sen toteuttajaksi, ja silti haasteena oli alkuinvestointi ja eri tahtotilojen synkkaus, koska eri käyttäjillä on kuitenkin hiukan eri toiveita. Meidän ratkaisu tähän oli se elefantin syömisen ratkaisu, eli pala kerrallaan, ja siitä esimerkkinä nyt markkinoille tuodaan tällainen social login tyyppinen ratkaisu heikkoon tunnistautumiseen ensimmäisessä vaiheessa, ja siitä edetään sitten eteenpäin kohti vahvaa. Me ollaan ratkaistu tällä matala käyttökulu, tämä on open source-pohjainen tuote, joka on tehty osuuskunnalle, eli ei voittoa tavoittelevasti. Meillä on nopea matalan kynnyksen käyttöönottomalli ilman raskaita integraatioita, siksi uskomme, että tämä on tämän vuoden aikana otettavissa laajasti käyttöön. Meillä on hyvin hyvät organisaatiot viemässä tätä markkinaan, siksi että tähän tarvitaan valtava panostus, jotta se koetaan hyödylliseksi ja tulee tunnetuksi. Siksi mediala veturina on tähän loistava kumppani. Ja sitten me nojataan hyvin vahvasti suomalaiseen luottamuspääomaan ja MyData-filosofiaan, eli me tehdään tätä kuluttajille siten, että ne voivat turvallisesti käyttää ratkaisuja, jossa heidän
tietojaan ei kukaan käytä kaupallisesti tai tunnistautumispalvelun tarjoaja hyödyksi, vaan ne tosiaan pohjautuu kaikki luvitukseen ja siihen, että he ovat itse kontrollissa ja pystyvät helposti hallinnoimaan sitä, mihin he tätä käyttävät ja mihin he luvan antavat. Heikossahan käytännössä ainoastaan sähköpostiosoite ja nimi välitetään sinne palvelua käyttävälle taholle. Seuraavassa nopeasti voin vilauttaa. Lupasin, että tästä kerron enemmän, jos on kiinnostusta. Tosiaan meillä on ensi viikolla tässä tätä soft launch. Käydään sieltä tätä itse palvelua tarkemmin läpi. Mutta me ollaan vastattu kaikkiin niihin haasteihin sekä tämän kuluttajapuolen osalta, anteeksi, yrityspuolen osalta, minkälainen ratkaisu pitää olla, mutta toisaalta kansalaisten osalta, jotka on nämä siniset pointit, että miten me uskomme, että me saamme kuluttajat ottamaan käyttöön uuden palvelun, joka korvaisi vanhat. Ja nämä perustuu meidän aiempiin hankkeisiin ja niiden puitteissa tehtyihin tutkimuksiin ja selvitystöihin. Eli tässä on taustalla aika muutamankin vuoden duuni näiden kahden pohjahankkeen kanssa. Ja nyt tunnistautumisosuuskunta pääsee tuomaan tämän markkinoille. Nopeasti vielä meidän markkinoille tulon toiminnallisuuksista ja aikataulusta. Eli me halutaan tuoda kaikille käyttöön tämä ratkaisu siten, että tämän vuoden aikana syntyy tällainen minimipalvelu heikkoon tunnistautumiseen, jossa on perusominaisuudet kirjautumiseen ja tilinhallintaan. Ja lisäksi johtuen siitä, että kun meillä on näitä tiettyjä tahoja, jotka on tässä veturina, niin luodaan myös käytettävyyttä suoraan esimerkiksi tuonne Smart TV-puolen kirjautumisiin, joten tämä toimii aidosti hyvin erityyppisessä mediakäytössä, mutta yhtä lailla myös erityyppisten yritysten tunnistautumispalvelutarpeisiin. Ja tämän vaiheen jälkeen me edetään sitten sinne vahvaan, ja vahvassa sitten ollaan etenemässä yhteiskehityspohjalta, eli näihin pääsee vielä vaikuttamaan tulemalla osuuskuntaan mukaan. Jep. Vilautan hinnastoa sen verran, kun sanoin, että tämän täytyy olla yrityksille hyvin edullista. Me ei siis tavoitella suinkaan isoja yrityksiä tähän asiakkaaksi, vaan meidän hinnoittelu perustuu vuotuiseen käyttäjämäärään, siinä joka tämän ottaa käyttöön. Ja niin kuin näistä nähdään tuosta keskeltä, joka liittyy heikkoon tunnistautumiseen, mitä lähtee siitä, että jos käyttäjiä on 1000, niin tämän käytön maksu yritykselle on 500 € vuodessa. Eli me on aidosti haettu mallia, joka toimisi aivan kaikille. Ja vaikka käyttäjiä olisi koko Suomen kansa, niin silti tämä on vielä kohtuullinen verrattuna moniin muihin ikään kuin omiin ratkaisuihin, mitä yritykset pystyy tekemään. Tästä meillä on hyvä kokemus, kun me benchmarkattiin aika pitkälle tämmöistä medialan omaa tunnistautumisratkaisua ja sen kehittämistä. Nyt me päästiin voittamaan kaikki nämä kustannuksiin liittyvät haasteet, kun tehdään tällainen yhteinen open source-pohjainen kansallinen. Ja tämä operoidaan tosiaan osuuskuntapohjalta. Kiitos, kun kelaat vielä seuraavan dian. Ja osuuskunta toimii siten, tämä on ensimmäinen teknologiaosuuskunta käytännössä Suomessa perustettu viime kesänä. Meillä on 4 perustajajäsentä, Yleisradio, Alma Media, Nixu ja Digital Living. Ja tämä on avoin kaikille, tämä osuuskuntaan liittyminen. Tähän osuuskuntaan liittymällä pääsee vaikuttamaan kehitykseen, mutta me kutsutaan kaikki muutkin kuin jäseneksi liittyvät asiakkaiksi. Eli me emme suinkaan rajoita tätä osuuskunnan palvelun käyttöä niihin, jotka haluavat olla jäseniä ja vaikuttaa toteutukseen, vaan tämä tulee tarjolle aivan kaikille. Ja osuuskuntamalli on siksi tehty tähän, että tämä olisi yhteisesti käytössä avoin ja yhteiskunnalle hyödyllinen, eikä tarvitsisi ikään kuin olla mikään, tätä ei haeta niin liiketoiminnallisena mallina. Tämä on meidän pohja ratkaisu datatalouteen, se on ollut se meidän ajuri tässä. Saa mennä seuraavaan, kiitos Dian. Eli jo aikaisemmissa media-ala- ja sisuidehankkeissa on haettu sellaista ratkaisua, että mikä palvelee sitä, että uusiakin tuotteita pystytään kehittämään, niin me on todettu, että tätä yhteisen tunnistautumisen infraverkosto on se, mikä pitää olla pohjana, jotta voidaan luvituspohjaisesti alkaa dataa jakaa, kuluttajien dataa heidän suostumuksellaan, MyData henkisesti, erilaisten uusienkin palveluiden käyttöönottamiseksi ja kehittämiseksi. Ja me nähdään, että tällainen heikko jo itsessään luo sen pohjan aloitukselle ja myöhemmin vahvan tunnistautumisen tullessa tähän palettiin mukaan, voidaan myöskin vahvaa tunnistautumista edellyttävien palveluiden kehittämistä jatkaa tältä pohjalta. Tämä Suomen tunnistautumisosuuskunnan toteutuksesta tähän mennessä, että tosiaan on tulossa ensi syksynä markkinoille siinä Q4 aikana, ja kehittämisessä ovat tällä hetkellä aktiivisesti mukana Yle, Alma, Nixu ja Digital Living, mutta kuten sanottu, meillä on ovet auki. Olemme odottaneet kovasti tätä tammikuun alkoa, jotta pääsemme kaikki toivottamaan tervetulleeksi, kun viime kesän ja syksyn aikana saimme kaikki rahoitus ja muut kuviot järjesteltyä niin, että voimme kertoa tämän myös toteutuvan, kun monta vuotta tällä on spekuloitu.
Kiitos kutsusta. Täällä ollaan ja ajattelin käydä suoraan asiaan. Ja olen tehnyt teille ajatusruuaksi eräänlaisen luonnoksen digitaalisen infraan liittyvistä skenaariosta seuraavan 8 vuoden ajalta aina vuoteen 2030 saakka. Ja tämä kuvio on syytä ja hyvä kyseenalaistaa, mutta näitä ikään kuin elementtejä on syytä ajatella. On aivan selvää, että digitaalisen infran kapasiteetti, tehokkuus ja muuntautumiskyky ovat tulevaisuudessa yhä tärkeämpiä. Ja me tiedetään nykyisestä 5G:stä, että se tulee muuttamaan verkkojen hallintaa ja rakenteita. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että 5G-verkkojen tiedonsiirtokyky ja nopeus mahdollistavat reaaliaikaisen näkyvyyden organisaatioiden toimintoihin ja dataan ja mahdollisesti heidän digitaaliseen tilannekuvaan. Ja samalla laskentateho siirtyy keskitetyistä konesaleista ja pilvistä lähemmäs käyttöpaikkaa niin sanotusti verkon reunalle, jolloin me saadaan 5G:n ominaisuudet entistä paremmiksi. Ja tietysti nämä palvelut mahdollistavat meille kaikille verkossa virtuaalisen ja laajennetun todellisuuden kokemuksen. Ja on selvää, että 5G tulee vieläkin muuttamaan yhteiskuntaa ja sen automaatiota. Ja on tosiaan hienoa myöskin se, että Suomi on tällä hetkellä 6G-tutkimuksen kärkimaita. Ja on odotettavissa, että tulevaisuudessa 6G auttaa kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisessa, kun se yhdistää fyysisen, digitaalisen ja biologisen maailman. Ja tulevaisuudessa arvioidaan, että nykyinen meidän tuntema kännykkä, eli päätelaite, ei ole enää vain älypuhelin, vaan se on paljon muuta, kun miljardit koneet, laitteet, ihmiset ja ajoneuvot ja robotit liitetään pilveen tekoälyn optimoiman verkon kautta. Yhteiskunnan turvallisuus on tulevaisuudessakin riippuvainen aika- ja paikkatietoa tuottavista satelliiteista. Ja satelliittipaikannusjärjestelmän tarkka tieto turvaa viranomaistehtävien suorittamista ja turvaa myöskin esimerkiksi sähköverkkojen, pankkipalveluiden, automatisoituvan liikenteen ja tietoliikenneverkkojen toimintaa. Tässä on kuvattu eri tavalla tulevia uusia nousevia teknologioita. Omasta mielestäni uusien nousevien teknologien, kuten tekoälyn, koneoppimisen tai kvanttiteknologian käyttöönotto edellyttää luottamusta. Ja kaikkien näiden standardoinnissa, suunnittelussa ja käyttöönotossa on huomioitava tietoturva ja riskienhallinta. Tekoäly voi onnistua vain, jos käytettävä teknologia on laadukasta ja sitä kehitetään ja käytetään niin, että ollaan kansalaisten luottamuksen arvoisia. Ja on myöskin hienoa, että Suomessa on saatu valmiiksi VTT:n toimista ensimmäinen kvanttitietokone. Ja kyse onkin sellaisesta saavutuksesta, joka vie Suomen kvanttiteknologian eturintamaan. Kvanttiteknologian tuoma optimointikyky vähentäisi muun muassa logistiikassa valtavasti turhia kilometrejä, energiantuotanto ja jakelut estuisi. Ja myöskin ilmastonmuutokseen ja meteorologian tutkimus harppaisi jättiaskeleen ja tietoturva paranisi valtavasti. Ja kvanttiteknologian osalta on erityisen tärkeää nyt, että nykyisten ja uusien järjestelmien salaus tehtäisiin kvanttikestäväksi. Ja tämä kaikki, mikä tässä näkyy, niin tulevaisuuden visio rakentuu kyberturvallisuuden kivijalan päälle. Itse uskon, että ilman kyberturvallisuutta ja luottamuksen kokemusta tulevaisuutta ei edes synny. Ja tästäkin kuvasta nähdään, että digitaalisen ja fyysisen maailman kietoutuminen tiivisti yhteen luo monimutkaisen riippuvuuksien verkon, joka riskienhallinta vaatii jo itsessään uusia ratkaisuja. Uskon kuitenkin, että Suomeen kasvaa vahva kyberturvallisuuden ekosysteemi, jonka voimavaroja ovat osaaminen, laaja yhteistyö ja kyky ratkaista ongelmia innovatiivisesti. Ja näin Suomesta voisi rakentua digitaalisten alustojen ja teknologioiden yhdistävä edelläkävijä, maa, jossa on hyvä asua, joka houkuttelee yrityksiä innovointiin ja investointiin ja luo uutta. Ja sitten jos katsotaan, mitä tämä kaikki voisi olla vaikuttavuustavoitteella siellä seuraavalla sivulla, jos kelaat vähän alaspäin, niin mä uskon, että viestintäverkoista muuttuu täysin dataverkkoja, jotka mahdollistaa virtuaalisen ja lisätyn todellisuuden kokemuksen. Kyberturvallisuus huomioidaan kaikissa nousevissa teknologiassa, koska muuten tulevaisuutta ei ole.
Ja jotta tämä kaikki voisi tapahtua, on välttämätöntä, että suomalainen kyberturvallisuuden ekosysteemi on vahva ja tunnettu osaamisestaan, ja tämä toki vaatii investointeja. Ja jos me saadaan tämä kaikki aikaan, niin Suomi on erittäin houkutteleva investointeja. Kiitoksia. Näillä ikään kuin syötteillä meidän ajatteluun, niin lähdetään kohti yhteistä työskentelyä. Mä raahaan meidät täältä oikealle kohdalle. Ja nyt mä haluaisin kutsua tänne kanssani dialogiin Maria Rautavirran liikenne- ja viestintäministeriöltä tietoliikennetoimintayksikön johtajan. Seuraavaksi me sukelletaan nyt Suomen digikompassin vision ja infrastruktuurikärjen vaikuttavuustavoiteehdotuksiin. Ja ensiksi me kuullaan Marjalta hieman alustusta tähän visioon ja näihin vaikuttavuustavoiteehdotuksiin, jonka jälkeen me ruvetaan keräämään teiltä, hyvät osallistujat, kommentteja. Ja mä toistan vielä tehtävänannon sitten myöhemmin, mutta nyt jo kuunnellessa voitte miettiä, että onko nämä teille selkeitä, tämä visioluonnos ja nämä vaikuttavuustavoiteehdotukset. Onko tässä teidän mielestä katettu kaikki olennaiset näkökulmat? Ja sitten vaikuttavuustavoitteista spesifisti vielä, tuleeko teille mieleen jotain pullonkauloja tai esteitä, joita te näette näiden vaikuttavuustavoitteiden toteutumisessa? Jep, hei vaan kaikille, ja nyt pitäisi kameran näkyä, ainakin on päällä. Tosiaan Maria Rautavirta tietoliiketoimintayksikön johtajana, ja tosiaan niin kuin Nelli mainitsi, niin tämä aineisto, jota ollaan nyt kasattu tätä työpajaa varten, on tämmöinen inkubaatio kaikesta siitä, mitä on aikaisemmin tehty valtioneuvostossa laajemminkin, ja tosiaan näitä keskeisiä tavallaan niin kuin elementtejä ja pitkospuita, kun ollaan mietitty, niin laajasti myös sitten katsottu tänne meidän data-avaruustyön puoleen, samoin kuin täällä sitten Kyberissä ollaan tehty ihan valtavasti työtä muutaman viime vuoden aikana ohjelmatasolla, ja sitten meillä on teknoneuvottelukunnan raporttia ja tämän tyyppisiä papereita. Ja nyt vielä haluan muistuttaa, että tämä on nyt sitten tämmöistä virkamiesvalmistelua, eli näitä ei ole mitään linjattu. Ja Iinolla jo katselin tuolla chattipuolella, kun on vähän niin kuin sormet syyhyä päästä kommentoimaan, niin erinomaista, jos pystytte rakentavasti tätä täydentämään niin, että tästä syntyisi semmoinen meille tavoitetila 2030 aikajänteellä. Tässä toki painottuu ehkä nyt lähivuosien kriittiset tekemiset ja näkyy, että sinne 26 vuodelle ja 27 vuodelle ei ehkä nyt ihan hirveästi niitä tekemisiä ole, mutta että täytyy muistaa, että on prosessi, joka sitten jatkuu ja päivittyy, eli toimenpidetasolla voidaan täydennellä sitten seurantojen puitteissa. Mutta tärkeää on nyt tunnistaa näitä perusrakenteita, ja ainakin tämä data on ollut semmoinen asia, joka ei sitten siinä EU ehkä tässä Digital Decade-paperissa ja Euroopan digitaalisessa kompassissa välttämättä painottunut ihan sillä lailla, kun me haluttaisiin. Ja tosiaan tuolla Kirsin paperista pongasin näitä tulevaisuuden vähän niin kuin uusia tuulia, Web3 ja muuta puhutaan paljon, niin tämän tyyppisiä elementtejä sieltä vielä ehkä puuttuu, mutta että Suomi on tähänkin asti ollut konkreettinen ratkaisun esittäjä, ja ehkä tämä, niin kuin, tämä konkreettia ja tämmöinen virkamiesmäisyys tässä nyt vähän korostuu, mutta älkää antako tämän harmauden innostustanne lannistaa. Mutta tosiaan visioluonnoksesta ehkä sen verran, että tosiaan tavoite on, että rakennetaan Suomesta houkutteleva, kilpailukykyinen, kestävä ja hyvinvoima, digitaalisesti kyvykäs Suomi, ja tämä on oikeastaan se, että pidetään kiinni siitä, mitä ollaan koronan ajasta opittu. Eli digiloikka pysyväksi on ollut meidän viestinämme aikaisemminkin, mutta nyt me ollaan vielä vähän niin kuin loikkaamassa uudelle tasolle sitten näin niin kuin Euroopan laajuisesti, ja tässä haluamme olla ihan kärkipäässä. Ja tosiaan sitten nämä vaikuttavuustavoitteet, joita tässä on nyt nostettu esiin 3, on tosiaan tämä 1 datatalouteen liittyvä, ja siinä haetaan globaalia edelläkävijyyttä 2030 mennessä. Vastaavasti kyberturvallisuudessa kokoamme isompi toimija, ja 2030 kybersietokyvyltämme vahvalla kriittisellä infrastruktuurilla mennään, ja tosiaan meillä on tämä ekosysteeminäkökulma oikeastaan näissä kaikissa, eli emme tee pelkästään Suomea ja suomalaisia varten, vaan vientiä ja kasvua varten.
Ja täytyy muistaa, että tässä on tämä vahva kytkentä myös sitten muihin politiikkalohkoihin, eli teollisuutemme ja kaikki muu toimiala kehityslinjaa ja nojaa pitkälti tähän digitalisaatiokehykseen. Ja sitten tämä niin sanottu perinteinen infrastruktuuri, eli viestintäverkot, mutta sen rinnalle vahvemmin myös sitten tämä datatalouden edellyttämä infra ja tämmöinen laskenta- ja palvelin infrastruktuuri, jota tarvitaan. Ja oikeastaan se komission paperi sisälsi vain tämän kvanttitietokoneen ja sitten näitä reunasolmuja, että näitä nyt sitten laajemmin, jos tähän tunnistamme, niin toki myymme niitä myös sitten eteenpäin muille eurooppalaisille. Tässä ehkä nyt lyhyesti näihin teemoihin. Tässä tosiaan tulostavoiteosiossa on ehkä niitä konkreettisempia tavoitteita, sitten, että mitä me tehdään minkäkin vaikuttavuustavoiteehdotuksen alla. Ja tosiaan datataloudelle näitä tulostavoitteita on 3, ja sitten siellä on tunnistettu 5 mittaria, ja myös mittarit tietyllä tapaa ohjaa sitä toimenpidetasoa, eli näyttävät vähän sille suuntaan, eli mikä konkretia näiden sisälle tavallaan on tai logiikkaa on kurottu. Ja tosiaan tämä datatalouden osuus perustuu siihen, että meillä on tämä datajakamisen infra, sitten meillä on tämä tunnistamisen luottamusinfrastruktuuri, ja sitten, että meillä on myös tämä ilmastonäkökulma otettu huomioon tässä datatalojen ratkaisujen hyödyntämisessä. Ja huomasin siellä lappuja nyt, jotka vähän tätä ehkä laventaa, niin sinne vaan sitten kirjoitetaan siinä kohtaa, kun sana on vapaa. Ja mittareissa meillä on täytynyt ottaa pikkasen realismia siinä mielessä, että voidaan mitata vain sellaista, mihin meillä on dataa. Ja osittain DESI ja komissio myös aikoo tuottaa lisää tämmöistä seurantatietoa, mutta että näissä ehkä sitten toisissa on enemmän tämmöinen konkreettinen laskennallinenkin mittari ja toisissa on sitten, että jotain on tehty tai on saavutettu, jolloin sen oikeastaan mittari voi olla vain 0 tai 1, eli on saatu aikaan tai ei ole saatu aikaan. Ja sitten siellä on tämmöinen mittari muun muassa tähän luottamusinfra- ja tunnistamiseen, että meillä olisi 24 vuonna jo käytettävissä luottava tunnistusratkaisu myös näille ulkomaalaisille henkilöille, ja näitä kunnianhimon tasoja voitte myös sitten kommentoida ja suuntaan tai toiseen esittää nyt sitten näitä sellaisia kriittisiä tekijöitä, jotka näette vaikuttavan merkittävästi siihen meidän visio- ja vaikuttavuustavoitteiden saavuttamiseen. Eli tähän ei tarvitse lisätä kaikkea tekemistä, mitä teemme Suomessa, vaan niitä kriittisiä solmuja, joita on ratkottava, jotta tietyt lukot poistuu. Ja haluan vielä muistuttaa, että tämä ei ole siis valtionrahoitteinen digikompassi, vaan tämä on Suomen digikompassi. Ja niinpä tässä kaikkeen tekemiseen pitää miettiä myös se logiikka, millä se rahoitetaan. Toki yhteiskunnallisesti keskeisiä asioita varmasti tullaan myös sitten budjettirahalla kohdentaa ja priorisoimaan, mutta että myös miettimään sitä, että mitkä on sellaisia asioita, joita meidän pitää joka tapauksessa yhdessä ratkoa, joita ei pysty yksin valtio eikä yritykset eikä alueet hoitamaan, niin näihin ehkä nyt sitten haetaan myös tämmöisiin pullonkauloihin niitä keskeisiä juttuja. Toki sitten se, että jos on yhden organisaation tekemistä, joka on helposti saavutettavissa, niin näin ehkä tähän listalle nyt sitten ole päätynytkään. Kyberissä vastaavasti meillä on nyt sitten tämä liiketoimintanäkökulma täällä mukana, ja että meillä on myös sitten tämä osaamisen tavallaan niin kuin näkökulma täällä mukana tavoitteissa, ja meillä on tämmöinen oikea ekosysteemi sitten tämän kehittämisohjelman mukaisesti, eli nämä on aika suoraan niitä tavoitteita, joita näissä periaatepäätöksissä nyt on jo tunnistettu, ja esimerkiksi näitä salaustuotteiden sertifiointeja, että haettaisiin tätä akvastatusta, niin tämmöisiä ehkä konkreettisempia jo linjattuja sinänsä, mutta myös haluttaisiin tähän digikompassiin. No sitten tämä varsinainen infrastruktuuri, niin tänne on nyt otettu sitten tarkemmin ehkä tämä, mitä kaivattiin tuossa jo edellisessä keskustelussa, että mitä se tarkoittaa, että on sitten näitä tietoliikenneyhteyksiä, niin tässä näkyy ehkä tämä aluekattavuus myöskin ja sitten tämä, että se tarpeenmukaiset, eli se verkon ja kyvykkyyksien määritelmähän riippuu juurikin siitä käyttötarkoituksesta, eli meillä pitää pystyä nyt sitten paremmin pilkkomaan sitä tavoitetta, minne tarvitaan minkäkinlaisia yhteyksiä ja mitäkin kapasiteettia.
Ja sitten täällä tosiaan näitä vihreitä sektoreita on tunnistettu pitkälti ICT-ilmastostrategiasta, mutta täällä on myös tämä elpymis- ja palautumissuunnitelma haluttu kytkeä mukaan näihin tavoitteisiin ja siinä määrin niin kuin kytkeä, että nämä tavoitteistot ovat linjassa toistensa kanssa ja se nyt on oikeastaan paikka, missä sitten digivihreitä on Suomessa määritelty, niin se on yksiselitteisesti myös sitten mitattavissa. Mutta tämä aika tyhjentävä lista niin varmasti vaatii sitten myös pientä työstöaikaa tämän jälkeen, niin toivotaan, että ehditte näitä sitten palautetta antaa myös paremmalla ajalla näistä luonnoksista. Mä voin tästä napata vaikka ensin. Kiitos kovasti kaikille aktiivisesta työstä ja chat-kommentoinnista. Olemme laittaneet kaiken muistiin ja jos tämä tuntuu vaikealta, saa myös palata digitoimisto@gov.fi. postiin palautteen ehdotusten kanssa. Jatkotyöstä sen verran, että meillä on 3 työpajaa vielä tulossa, ja täälläkin kosketeltiin julkisia digitaalisia palveluita, niihin liittyviä teemoja ja osaamista. Ilmoittautukaa ihmeessä näihin, jos kiinnostusta on. No, se on hieman samantyyppinen konsepti, joitakin eroja voi toki olla, mutta kannustan näihin. Sitten saatte sähköposteihin nämä esitykset ja tästä tallenteen hieman editoituna myöhemmin. Työpajan tuloksista toivotan teidät erittäin lämpimästi kuulemaan 11. helmikuuta kello 12 meidän digitoimiston tämmöisen lounaskahveille ja siellä kerrotaan kaikkien 4 kärjen osalta työpajojen keskeisistä löydöksistä. Sen jälkeen jatkamme toki digikompassiluonnoksen valmistelua, joka on nyt tarkoitus tuossa keväällä saada valmiiksi ja pääsette sitten myös lausunnoin kommentoimaan tätä yhdessä tehtyä työtä. Ja nyt tästä kapula Marjalle. Ole hyvä. Jep, kiitoksia kaikille heittäytymisestä tähän digiloikkaan ja meiltä on pyydetty konkretiaa tämän digikompassin osalta ja senpä takia emme nyt vaan edistäneet ja kehittäneet, eli ne alun paperit lukemalla ollaan poimittu tosiaan näitä konkreettisia ideoita ja tosiasia on, että näitä on valtava määrä jo listattuja toimenpiteitä, joita meidän pitäisi pyrkiä tekemään ja tämä priorisointi on se myös, mitä meidän tehtävänä nyt on ja siellä on aivan mahtavia lappuja ja huomasin, että olette antaumuksella niitä työstäneet ja toivon, että tätä konkretian astetta kommenteissa ne jatkatte joko siellä Miro-pohjalta tai sitten tosiaan digitoimiston pohjalla, mutta että turhan ylätasoiset paperit on meille siinä mielessä nyt tässä kohtaa tarpeettomia, että kun meiltä pyydetään nimenomaan yhteen sulautettua vähän tämmöistä niin kuin konkreettia suuntaavaa 20-30 aikajänteen ohjelmaa, niin sinne on pakko nyt sitten tehdä niitä valintoja. Ja tosiaan yritän ottaa kaikki nuo kommentit myös tästä, miten tätä jatkotyötä tehdään, mutta muistutan vaan tästä aikajänteestä, että ollaan tekemässä tätä aika nopealla aikataululla ja vielä lopuksi sitten tulee se lausuntokierros siellä maaliskuun jälkeen, niin siinäkin vielä voi vaikuttaa, mutta että toivotaan, että pysytte perässä ja pääsette osallistumaan noihin muihin sidosryhmätilaisuuksiin. Poimin täältä hirveän hyviä tämmöisiä itselleni muutama, että käyttötarkoitus, sidonnaisuus, meidän pitää luoda semmoisia menettelyjä, millä me saadaan niin kuin yleisesti ja avoimesti ja kaikille käytettävissä olevia elementtejä tavallaan niin kuin luotua, jolla sitten Suomi pinkasee sinne vahvalle kärkipaikalle ja nyt meillä on pientä takamatkaa ja ehkä vähän pelkotilojakin tietyissä asioissa, niin ehkä näiden juuri kirkastaminen voisi olla meille se semmoinen punainen lanka, että mihin me sitten tähtäämme. Eli ei välttämättä sitä, mitä me jo hyvin nyt tehdään, vaan just sitä, missä me pelätään, että ollaan jäämässä jälkeen, jos emme riittävästi panosta tässä kohtaa. Ja tosiaan kaikki esitykset saatte, niin tehdään tästä hyvä juttu yhdessä ja kiitos myös tästä teidän henkilökohtaisesta digiloikasta, joka Miron kanssa tänään otettiin ja kiitos erinomaisesti Nelille ja Futurisen tiimille liidaamisesta. Kiitokset.